Varmluudika ei start voi tyysenne tundra metteristurukka numero 4 misti rei. Nähtot on liikkeelle starttiin matkaa runsaan tai 100 metriä. Lähtö hyväksytään tasainen kiihdytys 2, Bartan de Kelo hakee kärkipaikan ulkoa 6, Red Finger, siinä välissä 4, Kingfisher Fellows, nyt toiseen ulos, kun 6, Red Finger toisen radaletkan vetäjäksi, johtaman takana 1, Rock Boat. Kolmas sisällä 3, All in All, kolmannessa ulkona 7, Ballerina Kempele, 4 ulkona 8, San Capitano, sen sisäpuolella 10, Royal Goldsmith, toista rataa seuraavana 11, Arctic Masculino, 12, Prince Albert ja porukan päättää 5, Smiling Sergei. Avauspuolikas mennään aikaan 14,0 ja kärkipaikalla jatkaa numero 2, Cartan de Kelo, johtama takana 1, Rock Bolto, nyt kiertää kolmatta kohti kärkeä 11, Arctic Masculino, ja se etenee toisen radan letkan vetäjäksi, kun on 1400 metriä matkaa maaliin. 6 Red Finger toisessa ulkona, 5 4 Kingfisher Fellow on kolmas ulkona, nyt uudemman kerran toisessa ulkona, kun johtava rinnalta laukkaa 11 Arctic Masculino. Sen laukka on paha, se putoaa aivan porukan hännille. 12 Prince Albert kiertämään kolmatta porukan hänniltä. Hylätään 11 Arctic Masculino syynä pitkä laukka, hylätty numero 11. Etusuoraa tullaan ja 1000 metriä numero 2, Cartan de Kelo 17,0. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 12 Prince Albert on kiertänyt kärjen rinnalle kolmatta. 6 Red Finger jatkaa toista rataa ensimmäisenä takana. 4 Kingfisher Fellow, kolmas ulkona 7, Ballerina Kemp, 4 ulkona 8, San Capitano, jota seuraa viimeisessä ulkona hylätty numero 11, Arctic Masculino. Kaadutaan viimeistä kertaa takaisin suoralle. 1 Rock Bolt seuraa johtavaa. 3 All in All, 3 sisällä, 4 sisällä, 10 Royal Gold Smith ja 5 sisällä, 5 Smiling Sergei. Viimeistä kertaa mennään takaisin suoraan ja 2 Cartan de Kelo jatkaa kärkipaikalla ja 3 jyskyttää 12 Prince Albert. 15 mennään kolmas puolikassa. Lähdetään viimeiselle 500 metrille. Toista rataa ensimmäisenä 6 Red Finger, sen takana toisessa ulkona 4 Kingfisher Fellow, kolmannella on kääntänyt 7 Ballerina Kemp, sen edessä kolmannella on 12 Prince Albert, mutta kärjessä pitää hyvää vauhtia numero 2 Cartan de Kelo johtaa 10 metrillä, kun on 300 metriä matkaa maaliin. 1 Rock Bolt on sisällä kakkosena, 6 Red Finger tämän rinnalla toista rataa ensimmäisenä, kolmantena sisäplussissa 3 All in All. Loppusuoraa tullaan ja 2 Cartan de Kelo johtaa selvästi, kun on runsaat 100 metriä matkaa maaliin. 2 Cartan de Kelo hallitsee keskiviikkoillan ensimmäistä lähtöä. 1 Rock Bolt kamppailee kakkosijasta numeroa 6 Red Finger vastaan. Sitkeä on 12 Prince Albert, se tsemppaa neljänneksi. 1 on 2 Cartan de Kelo. Viimeiset 500 metriä 15.0. Toinen lähtö esittäytyy 10 minuutin kuluttua, defilering om 10 minuuttar. Ensimmäisen lähdön voittaja on numero 2, Cartan de Kelo. Ensimmäisen lähdön tulojärjestys on 2-1-6, Cartan de Kelo
Rock Bolt ja Red Finger. 2-1 Ordingsvöldimål lop et. Etusuoralle on saapunut esittäytymään tämän keskiviikkoillan ensimmäinen voittaja. Numerolla 2 kilpailut 3-vuotias Runa Kvartanbe Kelo ottaa tässä uransa avausvoiton uudella ennätystuloksella 16-0. Hevosen kasvattaja omistajat ovat Marika Salonen ja Marko Anttila Hausjärveltä. Tommi Kylliäinen ohjastaa ja valmentaa. Oikein paljon onnea!